Moi kaikki. Nyt mä kuvaan taas. Ja sun ääntä ei kuulu. Haha. Eli siis, tänään mä näytän teille häksiä. Tää on tosi hieno. Ja tämän avulla mä halusin kuvata. Tiksinen. Niin. Max. Siis mä näytän tässä vielä tämän jälkeen 2 tyyppiä. Joo. Tämä on Nabil. Okei. Sitten tämä, kun Lagisiki lähtis, niin olisi ihan sikakakiva. Noin. Jätkä 599. Ja siis Tupelle. Ja puhun pökäleen kanssa. Sitä sattuu. Tämä kuulosti tosi outoa. Sitten Pirilli. Okei, nyt mä menen tähän häksiin. Odottakaa. Menen häksiin. Haluan, etten kuule. Okei, ihan kanssa. Mutta siis miten tää nyt niinku menee, on, että sen päälle tässä kutskua verrataan Starcoinsia. Tähän sä laitat sen sun Gmailin tai E-mailin tai Hotmailin tai minkä nyt laitetaan siihen. Sitten sä menet sinne. Ja sun pitäisi olla siellä sit semmonen uusi E-mail, Gmail. Ja sä painat sit linkistä. Niin vielä selfietit, kun on mun käyttäjiä, niin joo. Olen juuri aloittamassa tätä videoa, kunnes se ääntäni ei ollut jotenkaan liian. Oh my god. Siis siinä videossa ei kuulunut. Mä olin silleen, että juu, kiva. Miksi tää on näin hidas? Ja sitten häkin pitäisi näyttää täältä. Ihan vaan nyt niinku kaikilla tiedot. Ja älkää tehkö tätä koko ajan, koska tästä saa niinku. Niin. Älkää ikinä oikealla käteen, koska muuten sit voi käydä sillä, että saatte aika kivat lukut. Se on aika niinku. Se on ihan. Se on niinku. Se on aika pitkä. Niinku se on parikymmentä vuotta, että jos haluatte, niin tehkää. Ja tiedätkö, että tämä. Mikä se nyt on? Kuka oli se, kuka sai ne lukot, kun se häkkäri meni sieltä ja teki se? Sweetie Pie. Ja se on mun kammu. Vasta. Niin tossa on tuo ja sitten mennään videoon. Eli sä voit päättää sen tyypin, se on niinku ihan sama mikä se on. Mä nyt nimeen tän tosi kauniisti. Mä olen number 1. Mä olen number 1, joo, sehän on se hyvä nimi. Ja sellaisena kandeen muistaa kyllä, että ehkä pieni ongelma muuten. Yksi niin luontiili, niin sitten voin odottaa täällä ja katsella mitä kivaa kaikkea täällä tapahtuu. Sweetie Pie funny. Sweetie Pie on paras. Tää on aika vanha käyttäjä varmaan. Tai paras. Miksi mä sanon sen paras? Se on paras. Joo. Musta on, että Sweetie Pie on nyt itse. En paha Sweetie Pie. Musta tuntuu, että se ei tehnyt sitä, koska sillä oli just käynyt häkkä. Ja sen syyskuun. Okei, tää aika 2 vuotta vanha, et. Sitten olemme täällä. Se on siinä jossain videossa. Okei. Ja jos tää aloittaa, sit voittais kohta tehdä häksei. Sitten päät päätä serverin, koska jos olet Suomessa, niin Finland. Ja jos on UKssa, niin KK, ei voi tehdä USA-serverille, koska USA ei ole edes oikeastaan MSP-serveri.
Häh? Teen ihan Finlandin. Joo, mut mä nyt teen tätä videoa varten. Mä nyt tee sulla. Voit tehdä puhelimella. Ei se toimi, ei se pääse. Sitten painat hyväksyt Jack Skyn tai Pixin ja sitten painat tule vippi. En mäkään. Mä kävin niinku ehkä pari päivää just sit, koska mä kävin vaan tsekkaa kaikki läpi ja mulla ei ollut yhtäkään viestiä. Sitten menet sun käyttäjälle. Mä laitan sinne jotain ihan randomia mun toikalle, koska mä nyt ostin mun toikan häksillä. Koska mä just tein sen videon, niin mulla oli just... Mä oon UK:ssa, USA:ssa, vähän kaikkialla. Mut joo. Mä menisin, jos osaisinkin saksaa. Enemmän haluaisin mennä Se ei nyt ihan oikein. Google on hyvä juttu. Se on huono juttu. Joo. Kästäkää ihmiset. Okei. Mä en osaa vaihtaa näitä värejä. Miksen osaa? Kertokaa ihmiset. Oh my god. Noin. Sitten joku hiukset. Nää. Mä vihaan näitä hiuksia. Okei, nyt ne näyttää hyvältä mun päällä. Ja sitten! Oiskohan tää jotkut housut, kiitos. No niin, siinä on. Mä nyt nää. Jos nää näyttää hyvältä tässä suussa. Ei näytä. Okei, nämä. Ja sit vaiks nää. Ei, tässä on nyt aika kamala asu, mutta tää on nopeasti tehty asu. Mitä? Vähän niinku. Noin. Sit se on nyt hieno. Mä haluan nostaa noin yhdet hiukset, koska mä oon niin jolo. Koska ne on niin rumat. Noniin. Sitten mennään tänne. Teidän tyypin teippimaisteri. Okei, sitten sä ostat ne vaan täältä silleen randomilla. Ei siinä ole väliä, miten sä ostat ne. Kuitenkin saat ne. Ja sit kun sä oot ostanut ne, niin sit sul on ne. Ja mä nyt vaikka ostan vaan pari tästä. Tälleen nopea. Mä en mun oikealle käyttäjälle kyllä lagi ihan sikana, koska mulla on kavereita 262 ja se ei edes paljon. Ja sit sä saat ne, ja älkää tekö tätä oikealle käyttäjälle, ja nähdään ensi videossa. Bye bye!